No niin, hyvää iltaa täältä legendaariselta lähiöstä, minkä nyt tässä näette. Eli mä yhteen nyt. Ähäi. Täällä ollaan nimittäin ja viime kerrasta on pari kokoista vierähtänyt yliikkiä, kun pelattiin tää viimeksi. Niin, jotta sä nyt ketkä nyt tietää, niin peli on loppusuoralla, mutta vielä on tehtäviä tekemättä, niin nyt pelataan tää loppuun sitten. Tää on kyllä aika sotaa, niin kuin näette. Tällä porukka randomisti ampuu. Sitten paikat on tulessa. Ja näin. Osaa niinku chillaa rennosti. Aha. Niin lähdetään pystyä tappelemaan näköjään. Ei voi mennä tuohon ennen kuin ollaan vallattu alueita. No joo, mennäänpä nyt täältä kautta. Tää sotahomma me tehtiin. Mä muistan, että niinku monta jaksoa solittiin täällä. Tätä alueita just vallattiin, mutta näköjään vielä riitä tuohon. Voitaisiin vaikka katsoa tämä keltainen tästä haltuun. Eikö tämänkin pysty ottamaan periaatteessa tästä, jos vaan tätä ukkoja tulee. Tulla on muuten monster trukki. Ei hitto, tänään katsokaa miten nätti on. Sitten on tossa tuo toinenkin. Uhuh. Noha, jätkä hyppäs kyyvistä lähti kytän perään. Eikä täällä nyt jengiläisiä oo perkele sitten ollenkaan. Tän on AK ottaa valmiiksi kättejä. Jaa. Tällä mummo kantaa telkkari. Hahaha. Tuolla on jengiläisiä, no niin. Mummo tippuu telkkari hyökkää meidän kimppuun vai? Okei. Mutta keltahuiva nyt pitäis saada ammuttua. Että syttyy sotaa. Tai ei niinku mummoja saa ampua. Ammui sitä mummolta pään pois. Auto tulessa. Oho, mikä vittu räjäysalto tuolta oli? Tämä on vaan huono homma, kun meillä ei HP:tä tiesittekö sen kaverit. No kaikki autiko rähti tuossa rivissä tuolle. Mulla pitää hakea tuon sydän äkkiä tulle. Joo. Tätä mä viimeksi ihmettelin, miksi tämä on näin lakinen tämä. Taas niinku tämä kylä on näin sekaista. Mä en kuulu ollakin tämmönen sekava, mutta tämä on ihan niinku tämä ihan nyt oikein kuitenkaan. Noin. Ensimmäinen veivi. Hoittu, mitä sitten olisi täällä suojelimitkin löytää perhana, kun täällä on vähän niinku aukeita. No tuleeko ne täältä samasta paikasta taas? Eiku nyt tulee kahdesta suunnasta, okei. Monta eri suuntaa näköjään. Ei hitto. Hei, elä. Liivi tuolla takaan. Mitä tuo pukittaa tuo? Näittekö? Se oli joku palvun takkaa voinut ampua. Tässä ampuu, mutta se niinku kulit ei mennyt mihinkään. Tuolta tulee pari viimeistä nyt, okei. Hei, mä oon täällä, hei! Se konfeivit on viimeinen sitten, okei. Ei oo mitään hätää, kun saatiin nuo liivit tuosta. En tiedä sitä monta pitää vallata. Se voisi nyt muutama ottanut haltuun. Onpa helppo, kun tulee samasta suunnasta kaikki, eikä nyt ampua meitä edes. Ja vaan juoksee tuli niinku rivissä meitä kohti. Noin. Saatiin huudia, saatiin meistä varmaan ammuja äkkiä, niin voi tulla. On kyllä kytät perässä, voi hitto. Miksi se lähtenyt muuten perästä pois? No tämä on sitä huonompi homma tämä. Mä nyt haluan ampua liikaa, että mä en saata kyttiä perään kyllä. Tämä menee tuonne kromuralliin, niin sieltä kytät lähtee pois. Mä en muista vaan voiko tähän mennä tähän aikaan, kato ottaa. Kyllä voi, hyvä. Eikö ennäköjään nollaantunut muuten nuo? Miks täällä on musiikki täällä päällä? Sitäkään en tii. Okei. Okay. Se on 12 kierrosta. No mikä hitto tuo tör... Niinku tuo torvihomma tööttää. Mä oon viimeinen. Joo. No.
No, laitetaan vähän sitten kasapanoksia tähän, että ne voitetaan tämä. Miks ei tästä tappu? No niin, tuosta. Haetaan tuo katkasi. No niin, katsotaan. Näkö ne tulee enää vai? Ei hitto, aika loppuu. No niin. Se on räjäyttää. No ei se haittaa. Tuo vaikka kytät lähtee pois. No eihän ne lähe. Voi saatana. Tuossakin. Eikö ei ollut vetlukas on hyvä. No niin, mitä nyt sanotte tähän kytät perkelee jonnet? Oi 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 oi. No ei tämä räjähtää, mutta kohta tällä menolla. Hittoa ärsyttää toki, kun tästä tuli perään. Yleensä ne nollaantuu tuon jälkeen. Vaan ei kauan tule kestämään tämän sitten. Ja tämän tällainen karkuun ketään tulee tietenkään pääsemään sitten. Ja pääsenkö? Onko tarpeeksi ovella? Hei. On kyllä vaikea niin kytät karkuuttaa tänne isolla teillä. Niin tällaista buffnaa niinku tiettäköhän lisää. Ei vitsi! Tässä on muuten tuo... yksi talli, mutta tää ei vissiin pääse. Täällä on save-paikka, mennään saveamaan peliin, se ainakin auttaa. Oho! Aika nätti muuten tuo. No niin, täältä saveit niin nollaantuu, kun tässä on samalla se tuo huuli, mikä vajaa vallata saman tien. Hyvä vaan, tuli tuo. Täällä on se joku tupla-asekaupatkin täällä. Enää mutta halika kuolijaksi. Pikkusen ammuin kirveltää eukkoa. Safe house. Ei tällä oikein jää nyt tuolla. Noin. Ja sitten matka jatkuu. En vastaa nyt vaan aloitetaan sotaa. Ne on kyllä vääriä. Ne on kyllä jotta työmiehiä. Pitäis löytää violetteja. Vastataan sitten. Carl, it's Wick. Hey, what's up? You find smoke? After we dumped on those ballers, the Vargo started to speak. We got him now. He's hiding in Los Flores or East Los Santos. East Los Santos. No niin. Mennään vittu hyökkää minun kippu. Mä en oo sun raksakaverita nähnykkään perhana. No niin, menehän takaisin sinne raksalle nytte. Ihan vaan kiltisin niitä lautoja kantamaan nyt hei. Noi. Eli pitäis löytää violettia jengiläisiä. Ilman, että tulee taas 10 kyttää perään. Vaikka nyt tossa onkin kyllä tuo save-paikka, niin päästään se hommaan. Meillä on dildo kädessä, oho. No, täällä on porukka. Siinä. Tuossa saatu provo soitua jonne tuosta. Ja vaan odotellaan. Noniin, mistä ne tulee nyt? Sieltä. Tuli kytät taas perään. Miksi se tulee mun perään ne kytät? Tämä sodaaika pitäisi tulla ollenkaan meidän kimppuun. Tämä on mukaan teillä enempää kuin yksi tähti. Se yksi tähti on ok. Ei haittaa, jos tulee niinku... kahta ei saa tulla. Aha! Aika! Nyt oli muuten pirkkamalli poliisiaalto tuossa. Tuo auttaa paljon, kun nyt ehkä juoksee nuo jengiläiset juoksee tuohon tulee kohta. No, pikkusen paukkuu, vähän. Ei ne juoksu ollenkaan tuohon. Okei. Okay. Noin. Sitten vielä vika veivi. Niin päästään nyt tämän sitten homma hoitamaan. Muuten liivit olisi tuolla, oi saatana. Mutta ei meillä kyllä tarvetta ole liivele ees. Ei, miten sä kemaa ampua? Mä en sitä ampua. Niin, otetaan tämä kää kunnolla. Mutta tuolla liivitin voi jäljen hakkeen kyllä sitten.
Noin, huudi on meitä hyvää. Nyt on saatu kaksi. Sitten saman tien mennään tuohon seuraavaan huudiin. Tuli kytät perään tuosta. Mitä helvettiä. Meikö pitää taas ottaa karkuun, kun tuo innokas kyttä tulee meidän kimppuun sillä moottoripyörällä. Huora kantaa tällä TV-täkki. No, meidän perässä on niinku oikeesti sillä ampumassa kyttä. Saatana. Mennäpä nyt täältä yrittää hämätä niitä. Täältä näin. Mulla olisi muuta jengiläisiä, mitä sit nyt tässä on jengiläiset ottaa ammuttua äkkiä tai provosaatio saadaan. Eikö auta mukaan? Hääh. Noin. Nyt saatiin Gang War, mutta täällä on kolme kyttää sitten perässä. Pikkuinen pauke tulee, mutta nyt pojat hei oikeesti. Täällä on pikku pläntti pitää vallattaa. Tässä pitäisi sitten päästä äkkiä karkuun, kun tämä on hoidettu. En tiedä miten tulee, olisi vielä kolme tähteä perässä. Ei tuo paha, mutta kun mä itse niin ruostaisin tällä hetkellä, sen takia on vähän pahaa. Onneksi saa panoksia. Noin. Ensimmäinen veivi selvitty. Nyt sitten hei. Tää on innokas vääpeli siellä. Tulee toista suunnasta. Ei vittu! Noniin, se kiersi sitten ympäri. Enhän tuota liikettä halunnut tehdä, mutta onko täällä ei kyttiä oo tällä hetkellä. Noin. Mutta niin, yksi pääs karkkuu. Tuo vaan tämä poliisikopteri täällä vähän se, mikä ärsyttää. Me ei tarvitse mennä karkkuun tätä kopteria ja tänne takaisin tänne ylös. Mutta tuolla on ihan niinku tulee alle. Noin. Tämä utsi on paska. Tää niinku hyvä, mutta epätehokas. Ei oo mitään, hei. Mä saa puhua, epätarkka saatana. Noin. Pikku kasapanos sinne. Meihin mennä, että löytyy mitä vittua! Lähettää lätkimään. Tässä liivit ehkä, kun menetettiin kaikki hoppeet. Noin. Ja. Niin kuin tuolta ne ajat tulee. Oi vittu! Oi vittu, nyt mä kuolen. En kuule, oliko sulle liivit pumpattu täyteen. Ei, tulee poliisi tulee sä meidän kimppuun. Mitä vittua nyt? Heti kun tuo niinku sota päättyi taas, niin tuli kytää, niinku oikeesti, miksi on tulessa ne kyttää on? Heti kuullut tulessa, että äkkiä tuli save paikalle. Koska muuten tässä niinku tuo kopteri tulee syömät elävältä perkele. Hyhy, oikeesti, hyi. Nyt on kyttä yläilmassa. Selvittiin, jes. Jotenkin mulla on ollut, että mä oon jotenkin seonnut tämän peliin, niin kuin viimeksi oli sama homma. Ja se nyt kuuluu tuommoista olisi, että kaikki on meidän kimpussa tuolle. Nyt tulee tulessa suoraan, niin kuin räjähtää meidän naamalle kaikki. Nytkin, katsokaa tää. Lähti karkuun, okei. Okay. Nyt sitten mennään tuonne, tavallaan tuonne perushuudelle kahtomaan. Otetaan jostain auto, josta on autoja elossa enää. On täällä yksi tämmönen. Älä ota sitä. Se on minun auto perkelee. Niin tuli S:n kohdalle, piti mennä kartassa nyt. Vissiinkin. Mä sanon sillä näin lähellä, se olikin joo.
Taas nyt tuossa nähti. Kyttä moottoripyörä keskellä ei mitään. Räjähtää yhtä äkkiä vaan. No voi nyt! No trollaa vaan. Varo eukko, varo vähän. Noniin, end of the line. Nyt oikein kipataan tuo. Tähän nyt tähättiin tässä jaksossa. Drive to Big Smoke, no niin. Nuo ihan vikaa tehtäviä just. Ja Big Smokehan petti meidät muistin mukaan ykköskaupungissa just. Miksi on ampunut vihdetkin nyt meitä perkele? Meillä kyllä liivejä, se on huono homma. Tässä voi tulla nyt, että tulee niinku ruumis. Pussille käyttöön meidän osalta sitten. Nyt tämä on niinku, onko tämä niinku viimeinen tehtävä tai end of the line? Mä en muista oikeesti. Mä oon niitä vipsoja pelannut, niistä on niin kauan aikaa oikeesti. Mä oon ihan niinku semmonen pikku nassikka sillä. Svatti-tankki pitää saada, no niin, se kelpaa meille. Onko leopardi? No ei oo. Abrahamsi varmaan. No niin, mennäänpä hakemaan. Tuolla näkyykin tosi niin nuoli osoiti. Tuolla on svatti oottamassa sitten myös. Tää tavallaan tuossa niinku sniikatattune. Ensäkin, että mä tulen täältä. Tuleekin on isompaa krynkkyä, sitten vähän huono homma. Ei toi mikään vittu, joku satana. Esimerkiksi joku pasi on tässä, niin kuin sisun tekemä. Vai mikä onkaan, että vähän paska. Vai niinku miehistökuljetusvaunu. Tuomme rynnäkkövaunu. Mä ajattelin, että tuli oikea tankki, mutta ei. Onko tällä ampua? Täällä voi ampua vettä niin hienosti. Hei, mitä sä muuten lukii se tehtävä olisi? Miks mä en... Miltäkö meidän tuo karake smashata muuten? Hei, mä en... Hei, miks tässä on niinku tämä... Tuo pitikö tuon seinään me aijaa, mutta joo, se taisi olla tuo. Noni. Hahahaha. Joku, mistä täällä jotain huoriakin makaa? No, herätys nytte. Lapa tuli... käymään. Floor 1, security warrior. Hei hitto, tämä on pahako. Mennä ottaa liiveä. Ja pääs karkkuun, no niin hienoa. Nyt tarvitsee ostaa liivit, tämä on niin... Niin kuin näette, just näitä satana itse oppinta ninjoja joka paikassa. Okei, se on blokattu. Miks mä voin ampua taas, katsosta? Tuolla on liivit. Vah, tarvittaa tämä utsi. Oi vittu! Surprise, motherfucker! Joku tuo auto aimi jotain. No et sä mitä hätää oo. Yeah. Ja mutta tuolla on sniperit. Tällekin on taas tuo poliisi. Se tulee meidän kimppuun, ne on svatitski. Kyllä luuttaa mitä on täällä riehunut vai? Miks me tuossa svatti on meidän, meitä vastaan? En tiedä. Noin, meillä on mennyt liivestä puolet tuossa ovirussissa. No on tää mättö, mitä porukka aina toivoo. Kun on niinku GTA tämmöstä mättöä, mä oon niinku melkein online. Mutta ei oo online kuitenkaan. Noniin, otetaanpa tämä. Mä tuossa vissiin tuossa välistä pääsin ajamaan. En oo ihan varma. Jos pääsee, niin se on aika eeppinen. Se eikö tästä mukaan päässyt?
Joku trikki tällekin vissi on, että vois niinku huijata täällä. Eli tää en mahtu, mutta eikö tykkää tuntuu ottaa hitboxi tuossa ylempää kiinni, vaikka se ei oo mitään. I'm a punk, am I? I wonder why I left this place. Mä se on kyllä jätkä. Noniin, terve. Hyvin oli kamo tuolla äijällä. No mä käytän täysin kolmannen persoonan huijausta, mutta kaikki muut kittää käyttöä. Kato, terve. Joo, tuolla on niinku pumppuhaulikko tai automaattihaulikko. Hiiliä. Sitä ei kyllä tarvita yhtään mihinkään. Tämä on turha huone. Tässä on tämä peltiovi taas. Hor 2. Huumen laboratorio, joo. Niin, floor 3 nyt pitäisi päästä. On liivit. Hyvä. Ei se ole mitään, kun tämän peli nyt tarjoaa koen. Olisi kiva haastaa, kun ei ottaisi yhtä liiviä. Noin. Oli siinä. Mitä hittoa se tuolle teki? Vittu tämä auto, tämä lokki on perseestä. Tämä on tää konsoli jonneilua just. Oi vittu! Se oli... Miksi sä tähtäis siihen tuolla autoaimilla taas, tällä logilla? No niin, hienosti. Tähän niinku melkein meni kaikki HP tähän. Yhteen paskapannuhuoneeseen. Niin kyllä on varaa laittaa se vaatetta päälle. Noin. Ylös. Eikö mitään, että pääsikö tämän mihinkään? Tuolla on ovi. Miten mä sen tuonne pääse? Eikö tuolla on tuo reitti ja... Noniin, täältä kierretään. Vähän nyt jännittää. Mitä hittoo? Täältä voi ampua ees. Mä kuolen kohta. Surprise, motherfucker! Ammu tuo tynnyri. No ei ammuks siellä ampua sitä helvetti. Saata lokkaas tuohon äijään sitten. Tuossa on tulipalo, voi jumalautaa. Tämä on paha tilanne oikeesti. Mä en tykkää tästä nyt yhtään. Onks täällä niinku tyhjä huone? Hyvä. Ja saatiin hiiliä. Floor 3. Pallas lounge. No niin. Täällä on Ruijan pallas odottamassa sitten.